Juonnossa on ohi, sulla on krapula, sä et haluaisi tehdä mitään. Mut älä kuitenkaan mene siihen mielentilaan. Anna Lari ja Pate opettaa sua, miten sä laitat siikaa, joka parantaa sun elämänlaatua. Eli tosiaan heitetään kokonainen siika tonne grilliin. Sille kaveriksi vähän uutta pottoa, jotka me ollaan tosiaan keitetty valmiiksi. Ja tehdään niille semmonen viime vuodesta tuttu semmonen kuumakulho viimeistely. Se ei vielä ole kuuma, pannaan se tonne grillin reunalle ja vähän kuumenemaan. Sillä aikaa niin sä voisit hakata ne kevätsipulit siitä eka ainakin tohjoksi. Ja mä otan tosta limettiä ja jälleen kerran No niin, nyt se on jo vähän esilämmennyt. Ai että kun on kuuma. Lime, designraastin. Onks hei limeli ja limetil oikeesti jotain eroa? Ei. Vedät sä mulle ystävällisesti ton puoliksi. Kiitti kaveri. Mä puristan tänne nää mehut. Puristan tää koko mehun tänne. Noin. Sit sä voit työstää tonne noin, kun oot valmis. Mahtavaa. Sitten nostetaan toi siika tohon. Mä vedän tosta vähän inkivääriä. Ota toi siika syliin. Ja sit sä voit heittää sinne suolaa vähän sinne masusta sisään ja sinne sisäpuolelle. Tarkoitat, että mun pitää koskea tähän kalaan? Kyllä. Sinne masun sisäpuolelle niin vähän. Kiitos. Sä voit ihan rohkeasti sormin siihen koskea. Ettei se... Voisi alkaa haista kalalle. Kuinka paljon laitetaan? Onko se nyt överiksi? Tää on aika hyvä. No on muutama. Silleen, että sitä on siellä niinku kauttaaltaan kuitenkin. Pitkittäin vähän tosta. Tätä on nyt sanoisin pari milliä tommoset suikaletta. Rupet tunkee sitä sinne sisään, nyt sä joudut koskea siihen. Mitä? Tätä inkivääriä? Niin. Ja sama juttu silleen, että se on siellä about kauttaaltaan. Onko toi kaikki tulos tänne inää? No ei, panna vähän tuohon uloskin. Onko toi riittävästi? Toi on hyvä. Nostapa vaikka tähän yhteiseen syliin, niin pannaan siihen vähän. No ei me mitään panne. Tällaista tää on tää freestyle grill. Loput inkiväärät sinne. Inee. Sitten. Siis ihan oikeesti totuus tästä hommasta on se, että älä nyt sieltä mitään. Tää olisi pitänyt ehkä tilata, kun mä kävin tän aamulla kauppahallista hakemassa, niin... Käännä ympäri vaan. Niinku... Suomustettuna. Tuo sut haukutaan varmaan oikeesti kyllä. Internet... Somessa! Neiti ei koskenut kalaa. Hyödyllistä kuin hevonen. Kato. Noin. Mä vedän brokkolit tämmösiksi... Söpöiksi, oikein pikkusiksi nupuiksi. Näin. Tosta poikki ja... Tää on tosi hyvää raakanakin. Mahdollisimman pientä kuitenkin, että se edes auttaa tätä syömisprosessia, kun meidän ei olisi tarkoitus mitenkään ihan järkyttävän paljon sitä kypsentää, vaan saa jäädä tämmöisessä aika, että se kuumenee. Jes. Sitten mä otan vielä tosta. Enää tänne sekaan. Sinne sekaan, kyllä. Oliiviöljy. Ja... Silloin mennään sinne. Round one. Ja vähän öljyä vielä päälle. Noin. Sinne oliiviöljy. Se alkaa olla lopuillaan. Hänkö jotain muuta öljyä lisäksi? Ei tarvii. Se riitti just sopivasti siihen. Suola. Sitten tosta tollain kevyesti murrat kädellä ne. Tai sut murtaan ne eka sinne. Mä kuumennan ton tossa valmiiksi. Tälle. Tsup. Suunnilleen. Joo, ei voinut koskea taaskaan. Älä tuomitse mua. No ei se riittää. Älä pilaa niitä. Sitten rakuuna. Näitä pehmeät lehtiä. Sitten vähän. Joo. Sinne. Kaikki sekaan. Tää tosiaan toi keski. Ruoite, pura se. Ihan sikakova. Emme haluta sitä sinne. Katsotaan mitä kala sanoo. All right, tää onkin varmaan mahtava hetki ottaa vähän sinistä. Höpöä.
Sitten mulla oli tuolla vielä tuota persiljaa, niin voisit sitä nyppiä sinne kanssa vähän. Ja nyt kun te mökillä katsotte tätä netistä striimaatte, niin näitähän löytyy kivasti teidän kukkapenkistä, kun te olette valmistautunut. Ai jaa, siellä alkaa grillipippuri, kohta alkaa taas se levoton yrtien nyppiminen. Pantu puskat valmiiksi, niin sanotusti. Okei, nyt alkaa olla aika yrttipainotteinen tää. Yes. Eikä siinä vielä kaikki. Kuumennetaanko me tätä vielä? Joo. Nyt tulee iso kulho vai? Kohta. Se on tää koko ajan niinku valmis. Pahoittelut muuten mä tajun ainakin jo nyt, että tää näyttää varmaan ihan hirveältä tää kuva tuo. Mikä? On niin vahvat varjot ja auringot. Vahvat varjot ja auringot. Lisäksi mulla alkaa hiusvaha pettää. Pahoittelut myös siitä. Noin, ne meni sinne. Pinaattien päälle. Siitä tulee semmonen haalea peruna, murskasalaatti. Haalea peruna, pilkku, murskasalaatti. Yes. Ei, woo! Kyllä toi on semmonen pienet aplodittaa, että sulla suoritetaan. Toi saa muhittaa tossa vähän aikaa. Muhitto. No niin. We have a hosta. Titta på här. All right. No, sä puhuit kameralla, okei, okay, sori. Luulit, että sä puhut mulle, mutta sä olit kiva. No, titta på här. Hanuri, no niin. Oh. Ja tittari. Det låter ut mycket bra. Vilka aromer. Terveisiä ruotsinopettajalle. Huhhuh, toi hyvä. Ei tarvi lisätä enää kuin makuvärien rakenne. Noin. Vähän suolaa. Olisiko meillä jotain voita? Mitä sitten jos sulla olisi joku semmonen el chili saucen. Ai chili sauce, okei. Tää tuli yllätyksenä, mutta sulla olikin vaan, se siellä valmiina. Olemaan täällä yksi tämmönen poppamiehen habanero soossi. Tää on vähän tällainen niinku, ei ole kauheasti niinku makuaineita. Eli siis maistuu niinku chilille. Lähinnä chillille. Mm. Just valkosipulista tulee aina semmoinen pieni. Noin. Oho. Kalaukset. Kuvottavaa. Karseet ihmisiä. Mä otan täytyy tämmöset salatyypit. Mä otetaan sieltä vähän sitä inkivääriä mukaan. Tää on kyllä semmonen osa, jonka mä jätän ilolla sulle. Minkä? Niin tää kalan palasiksi laittaminen. Nää on kivasti vähän pehmentynyt tuolla noin. Tuota isoin tuonne grilliin. Paahtumaan. Se lähtee tästä, kun tälleen hartaasti pehmeästi irrottaa noin ruodot ja tohon ihan au natural. Sitten vähän rakunaa tosta siihen päälle saatana. Vähän freshia rakunaa sinne ohilautasesta ja sitten yritetään tämmöisen sisällekin vielä. Nyt tähän voisi heittää vielä oliiviöljyä vähän päälle ja jos on semmoinen fiilis, niin tosta tota limää kalan päälle vielä vähän. Slimeri. Jees. Kalat on lautasella ja ei kun ääntä kohti vaan. Eiköhän tunketa monttua. Tää on tautisen hyvä. Kala ainakin on ihan hyvä. Tää on törkeä hyvä. Huhhuh. Tää pelasti vähän. Tää on höyssä. Mä puhun ruokahuu. Toi tiukka toi soosi, mut se ei niinku millään tavalla peitä tän kalan. Ja, aika hauska kerrankin tälleen niinku, että on tämmönen, mitä se nyt sanois? Ei kuuma eikä kylmä. Vaan niinku niin lämmin. Tämmönen, joo. Mm. Niin. Toi on kyllä mielettömän. Vitsi toi kala on mehukas. Nyt vois kehua joku tunnin tässä näin. Eiköhän lopeteta siihen. Niin palatakseni tuohon vielä, ettei tää lopetus olisi liian lyhyt, niin tuohon chili-juttuun, niin ainahan on se, että ei vaaleille kalalle chiliä tai jotain näitä. Ei haittaa yhtään. Ei niin, ja sitten kun se on niin hennon makuna, mä sanon oikeesti, että kyllä tää siika on, tässä on enemmän makua kuin jossain kanassa tai suomalaisessa possussa. Ne ei maistu miltään. Niin, siinä on teille juhannuksen jälkeisen elämää grillipippurin ohjaaja Patrikilta. Siika maistuu paremmalta ja enemmän. Näihin tunnelmiin sinivalkoisin kyynelein.
niin valkoisia kyynelejä. Olis nyt kunnon lopetunut.